Olen Seppo Tarvikepuoti Ruusuja Rautalangasta ja tämän päivän aiheena on tämmöinen sammalpallo, jota voi käyttää somisteena pihalla tai parvekkeella tai terassilla. Tämmöinen pallo kestää ulkona tosi kauan hyvänä. Kosteassa ilmassa etenkin, niin toi sammal kestää tuoreen näköisenä. Ja tämmöisen pallon tekemistä varten me tarvitaan tämmöinen kuivakukille ja havupallojen tekemiseen tarkoitettu tämmöinen kovempi kukkasienestä tehty pallo. Ja sitten vähän rautalankaa, jolla saadaan tehtyä semmoisia pieniä hakasia, joilla kiinnitellään tuota sammalta ensin tuohon palloon. Ja sitten puolalankaa, jolla sitten kiedotaan toi sammal kunnolla tuohon pallon päälle. Aloitetaan toi pallon tekeminen leikkaamalla ensin tuosta rautalangasta muutama pätkä, joista tehdään semmoisia hakasia, joilla laitetaan sitten toi sammal pikkasen kiinni tuohon pallon pintaan. Ja periaatteessa se sammal kiinnitetään muuten niin kuin tuolla puolalangalla kietomalla tuohon pallon ympärille, mutta nämä metallihakaset on vaan semmoinen pieni tuki tuossa alkuun, että saadaan tämä homma alkamaan. Eli ihan tuommoinen rautalangan pätkä, joka vaan väännetään U-koukuksi ja sillä painetaan tuohon sieneen tämä sammal kiinni. Mä oon tässä käyttänyt tämmöistä ohutta sammalta, jota löytyi kaatuneen puurungon päältä tuolta pihalta. Tässä voi toki käyttää ihan muitakin sammaleita, tai sitten jos haluaa tehdä vaikka vaaleita palloja, niin voi käyttää jäkälää. Tämä sammal on hyvä olla semmoista kosteita tässä vaiheessa, kun sitä työstää, niin se on helpompi hallita kuin ihan kuiva sammal. No ja tuosta pistetään vielä tuo viimeinen pala, niin sitten on suurin piirtein pallo ummessa. Sitten otetaan tuo puolalanka ja ruvetaan sillä kietomaan tuota sammalta tuohon kiinni. Mä käytän tässä tämmöistä kullanväristä puolalankaa, joka menee samalla sitten vähän koristeena tuossa pinnassa. Tässä voi käyttää ihan minkä väristä vaan haluaa, tai sitten jos haluaa tehdä jonkun tämmöisen naturel-version, niin vaikka juuttinarulla kietoa tätä tähän pintaan kiinni. Noin. Tätä saa olla sitten sen verran tätä lankaa tässä, että se näkyy tuolta pikkasen kullanvärisenä kimaltaa. Siinä vaiheessa, jos tähän laittaa vaikka valot tai kynttilät palaamaan ympärille. No ja sitten
Pannaan toi lanka poikki ja kierrotaan se tuossa tuohon ympärille vielä tiukkaan, että se pysyy tuossa ja painetaan tuo rautalangan pää tuonne sieneen. Tossa meillä on nyt tommonen sammalpallo valmiina. Nyt kun meillä on tässä tää sammalpallo valmiina, niin voidaan laittaa se vaikka tämmöiseen koriin. Ja mä oon tehnyt niitä muutaman kappaleen näitä palloja tuossa jo aikaisemmin. Pannaan tähän koriin 3 palloa ja sitten voidaan laittaa siihen vaikka tommoset LED-valot ja pistetään niitä pikkasen tuosta noilla rautalanka hakasilla kiinni, niin pysyvät tässä tuulessa sitten paikoillaan, eivätkä lennä pois tästä. Tämmöisiin palloihin voi sitten vielä laittaa lisää koristeita, jos haluaa jotain helmiä ja helmineuloja, erilaisia koristemarjoja tai oksanpätkiä tai jotain vastaavaa, että mistä tykkää. Noin vielä muutama tuosta. Noin. Siinä on valot paikalla ja sitten vaan pannaan valot palamaan. Tämmönen sammalpallosysteemi kestää ulkona tosi pitkään hyvänä, kun toi ei pääse kuivumaan toi sammal ja se ei rupea edes karisemaan sillä tavalla kuin joku havupallon juttu.